Tervetuloa tähän taloyhtiön kokoukseen. No morjesta. Niinkö? Hei, minäpä tuun katsomaan. No päivä, teilläkö oli hämminkiä siellä? Knuutisen Ilja ja Ilja isännöintikeskus. Mikä erottaa teidät semmosesta oikein perinteisestä isännöintialan toimijasta? No me ollaan asiakaspalvelijoita. Me toimitaan mahdollisimman avoimesti asiakkaalle ja pystytään sitten tuottamaan avointa palvelua kiinteistön ylläpidossa. No mitä se avoin palvelu nyt sitten esimerkiksi oikeasti tarkoittaa? No avoin palvelu, niin me ollaan helposti lähestyttäviä. Meidät tavoittaa helposti. Lisäksi me pystytään näillä meidän palveluilla tuomaan ne kaikki asiakkaat ihan kotisohvalle asti. Ai niin. Sitäkin rupesin miettimään, että onko teidän kaikki kohteet tämmöisiä uudiskohteita vai mitä se teidän toiminta on sillä saralla? Meillä on kaikenikäisiä kohteita. Meillä olisi yksi mielenkiintoinen hanke menossa tuolla keskustassa vanhemmassa yhtiössä. Lähdetäänkö kahta? Mennään. Tässä meillä on kohde, mikä on 60-luvulla rakennettu ja täällä on menossa hissien saneeraus. Molempiin rappuihin tehdään uudet hissit. Ja kohteessa on itse asiassa aiemmin tehty myös putkiremontti. Okei. Mennäänhän katsomaan. Mennään. No hei, miten esimerkiksi tämmönen hissien uudistamishanke, niin kerro vähän siitä prosessista isännöijän silmiin. No joo, tässä kohteessa niin asiakkaalla oli tarve lähteä miettimään hissien uudistamista ja hankkeen alussa pystyttiin miettimään sitä, että minkälaiset mahdollisuudet hissien osalta yhtiössä on. Mietittiin käyttötarvetta ja tältä osin sitten pystyttiin parantamaan yhtiön esteettömyyttä parempaan suuntaan sekä sitten totta kai ylläpitämään kiinteistön arvon positiivista kehitystä. No.